Lämpimästi tervetuloa ehtoollis Jumalan palvelukseen. Tänään on Mikkelin päivä. Joskus sanotaan, että se on enkelten sunnuntai. Tiedättekö, kun kokoonnutaan Jumalan kasvojen eteen, niin silloin me ollaan Jumalan palveluksessa ylistämässä Jumalaa enkelten ja kaikkien pyhien kanssa. Niin siinä ehtoollisliturgiassakin sanotaan. Se tulee siellä Jumalan palveluksen loppupuolella. Ajattelee, että Jumala on luonut tällaisia palvelevia henkiä, jotka meidän kanssa saa olla viettämässä Jumalan palvelusta. Me ei heitä kovinkaan usein nähdä, mutta silti Jumalan luomakuntaan kuuluu tällaisiakin ihmeellisiä, meitä palvelevia ja auttavia henkiolentoja. Ja heistä Raamattu paljon puhuu, yllättävän paljon. Tänään Raamatun luvuissa kuulet jotakin heistä, mutta paljon muutakin. Muutakin heistä Raamattu kertoo. He rukoilevat meidän puolestamme, ovat tukenamme ja apunamme. Ja vaikka tuntuisi ehkä siltä, me olemme tämmöisiä arkipäivän ateisteja, emme välttämättä heidän läsnäoloaan niin joka hetki tunne, mutta luulen, että jos Jumala heidät ottaisi pois meidän elämästämme, niin silloin alkaisi kyllä Murphyn laki toteutua, kyllä varmasti niin kuin sen huomaisimme sen muutoksen. Tuomo Liimatainen palvelee tässä Jumalapalveluksessa kanttorina. Esa Tuuri lukee tekstit. Samuli Kotajärvi palvelee suntiona ja sitten Manu ja Kipa. Manu avustaa ehtoollisella ja Kipa pitää lapsille pyhäkoulua saarnan aikana. Lapset voivat seurata Kipaa sitten kynttilää seuraten tuossa evankeliumitekstin jälkeen. Minun nimeni on Juhana Tarvainen, olen Schlen kotimaantyön johtaja ja mukava jälleen olla Lappeenrannassa vieraana. Toimitan tämän Jumalan palveluksen. Pyhä Jumala, meidän Jumalan palveluksemme siunatkoon. Aamen. Me laulamme aluksi virsikirjaa, nuo kolme ensimmäistä virttä ja sitten synnintunnustuksen numero, kun on siellä. Ja sitten siellä on SK2 eli Siionin kannel 2, tuo sininen laulukirja, niitä löytyy tuolta pöydältä vielä ja täällä etupenkissäkin niitä on vielä muutama pinossa. Ja sieltä sitten Jumalan palveluksen kaikki loput laulut, mitä lauletaan näiden kolmen ensimmäisen jälkeen. Aloitamme Jumalan palveluksen laulamalla virren 137. Yeah.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Minä sinun henkesi kanssa. Tämän päivän evankeliumiteksti puhuu siitä, että täytyisi tulla lasten kaltaisiksi. Kuulin hiljattain ihan hauskan jutun erästä tällaisesta, taisi olla katolinen munkki. Ja hän oli opettanut lasten kaltaisiksi tulemisesta jotakin tällaista. Lapset ovat kuuliaisia, lapset ovat tottelevaisia. Lapset tekevät sen, minkä äiti tai isä pyytää. Tuliko jollekin muulle omat lapset mieleen, kun näitä kriteerejä miettii? Ei minulle ainakaan tule meidän lapset. Meillä on kolme lasta ja itse asiassa tuli mieleen, juuri vanhin heistä oli rakentanut tällaisen ansaradan siskoilleen meidän. Ja totta kai oli tehnyt sen sillä tavalla, että nyt kun alkaa olla jo hämäriä iltoja, niin tätä hänen ansojaan ei pystynyt näkemään siellä meidän kodin sisällä. Ajattele, jos lapsen oikeudet olisi todella kiinni siitä, että minkälainen hän olisi. Kyllä minusta tuntuu, että minun tai vaimoni täytyisi sanoa meidän lapsille varsin nopeasti ja ehkä useinkin, että teistä tulee lapsen kaltaisia vasta kun te osaatte käyttäytyä. Vasta kun te olette tarpeeksi kilttejä, tottelevaisia, nöyriä, vasta kun te olette tarpeeksi uskollisia, vasta kun te syötte aamupuuronne loppuun asti, vasta kun te pystytte pukeutumaan nopeammin, jotta ehditte kouluun, jotta ette saa vilmamerkintöjä, vasta kun te ette kinastele keskenänne, vasta kun te menette nukkumaan silloin, kun teitä pyydetään menemään, vasta sitten te olette meidän lapsiamme. Ainakin itse näen semmoisen niin kuin jonkinlaisen, ehkä jonkinlaisen kauhukomedian siitä, miten meidän lapset yrittäisivät pinnistellä ehkä pienen hetken, ja sitten jotain tapahtuisi tällaista, että siellä on isoveli rakentanut ansaradan siskoilleen. Tiedätkö, entä jos meidän Jumalan lapseus olisi jotain tällaista? Meidän pitäisi pinnistellä ja ponnistella. Pyristelisimme ja yrittäisimme oikein kovasti täyttää Jumalan tahdon. Mitä luulet, onnistuisiko? Vai olisiko niin, että siellä hämärässä olisi Ryösön Manu tai joku muu rakentanut ansoja tiellemme, tai ehkä joku rakas muu lähimmäinen, joka olisi laittanut eteemme ansat, ja, tai ehkä itse olisimme ansoittaneet oman tiemme. Jumalan lapseksi tuleminen ei tarkoita sitä, että meidän täytyisi olla lapsen kaltaisia, ei täytyisi täyttää jonkinlainen mitta. Emme me määrittele omia lapsiamme sen perusteella, minkälaisia he ovat. He ovat syntyneet, ihan sama mitä he tekevät elämässään, he ovat syntyneet meidän rakkaiksi lapsiksemme. Ja jokainen isä ja äiti tietää sen, että lapsina ne myös pysyvät, elävät ne miten tahansa. Ja evankeliumiteksissä puhutaan myös sellaista lapsuudesta. Me kristityt olemme syntyneet Jumalan lapsiksi, kun meidät on kastettu Jumalan lapsiksi, Kristuksen omiksi. Me olemme tulleet Jumalan lapsen asemaan, eikä taivaallinen isämme voi meidän lapseuttamme viedä tai kieltää, kun meidät on kastettu hänen omikseen. Meillä kristityillä on etuoikeus sen takia, että olemme Jumalan lapsia. Me saamme tulla isämme luokse, saamme tunnustaa hänelle tekomme, syntimme, virheemme, ne ansaradat, jotka olemme itsellemme tai toinen toisillemme rakentaneet, tai millä olemme rikkoneet Jumalamme tahtoa vastaan. Ja saamme luottaa, että meidän taivaallinen isämme antaa syntimme anteeksi. Sen takia rohkein mieli saamme käydä Jumalamme eteen ja tunnustaa hänelle syntimme. Teemme sen synnintunnustuksen 702 sanoin.
Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky eikä minun rauhan liittoni horju. Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan sinun kaikki syntisi anteeksi annetuiksi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Kunnia Jumalalle korkeuksissa. Maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Jumala loi auringon, kuun ja järvet ja puun, ihmiset myös. Jumalan on taivas ja maa. Me tahdomme kiittää Herralle rievulla, laulamme kiitosta. Herra, me kiitämme nimeäsi. Jeesukselle virtemme soi, hän kuolemalla elämän toi, luonamme hän, täällä nyt on. Herra, me tahdomme kiittää, Herralle riemulla, laulamme kiitosta. Herra, me kiitämme nimeäsi. Heikoille suo ja keskellemme lämpöä luo. Taivas jo on luonamme näin, Herra, me tahdomme kiittää Herralle riemulla, laulamme kiitosta. Rukoilkaamme. Herra Jumala, taivaallinen Isämme, sinä lähetät enkelit kulkemaan edellämme ja suojelemaan meitä elämämme eri vaiheissa. Herra, me tiedämme, että sinä et jätä meitä, mutta kuitenkin olemme usein malttamattomia, hätäilemme ja pelkäämme. Anna meille levollinen mieli. Auta meitä jättäytymään turvallisesti sinun suojiisi. Tätä me rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen, amen. Kuulemme seuraavaksi Mikkelin päivän lukukappaleet. Ja ensimmäinen lukukappale, se on ensimmäistä Mooseksen kirjasta, sen luvusta 28. Ja se on myös tämän päivän saarnateksti. Nostamme kuulemaan pyhää Jumalan sanaa. Ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Niin Jaakob lähti Beerspasta
mennäksensä Harraniin, ja hän osui erääseen paikkaan, johon yöpyi, sillä aurinko oli laskenut. Ja hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta ja katsoi. Maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen. Ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Ja katso, Herra seisoi hänen edessään ja sanoi, minä olen Herra, sinun isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja sinun jälkeläistesi paljous on oleva kuin maan tomu, ja sinä leviät länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään, ja sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Ja katso, minä olen sinun kanssasi ja varjelen sinua, missä ikinä kuljet, ja saatan sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua, ennen kuin olen toteuttanut sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Silloin Jaakob heräsi unestansa ja sanoi, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tiennyt. Ja pelko valtasi hänet, ja hän sanoi, kuinka peljättävä onkaan tämä paikka. Tässä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tuo
toinen lukukappale, 6. testamentin teksti, on Johanneksen ilmestyksen 12. luvusta, sen jakeet 7-12. Nouskaamme kuulemaan Jumalan sanaa. Ja syttyi sota taivaassa. Mikael ja hänen enkelinsä sotivat lohikäärmettä vastaan. Ja lohikäärme ja hänen enkelinsä sotivat, mutta eivät voittaneet, eikä heillä enää ollut sijaa taivaassa. Ja suuri lohikäärme, se vanha käärme, jota perkeleeksi ja saatanaksi kutsutaan, koko maanpiirin villitsijä, heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssansa. Ja minä kuulin suuren äänen taivaasta sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima, ja meidän Jumalamme valtakunta, ja hänen voideltunsa valta, sillä meidän veljiemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Sen tähden riemuitkaa taivaat, ja te, jotka niissä asutte. Voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne, pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Tämä on pyhä Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Yeah.
Mikkelin päivän evankeliumiteksti on kirjoitettu Matteuksen evankeliumin lukuun 18 ja nousemme näitä pyhiä sanoja kuulemaan. Opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Silloin Jeesus otti luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Se, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tällaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta jos joku johdattaa lankeemukseen yhdenkin näistä vähäisistä, jotka uskovat minuun, hänelle olisi parempi, että hänen kaulaansa pantaisiin myllyn kivi ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Katsokaa, ettette halveksi yhtäkään näistä vähäisistä, sillä minä sanon teille, heidän enkelinsä saavat taivaissa joka hetki katsella minun taivaallisen isäni kasvoja. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Jumala siunatkoon teidän pyhäkoulunne. Hieno evankeliumiteksti ja meidänkin on siitä. Voitaisiin avata sitä monella tavalla, mutta niin kuin vähän lupailin tuossa saarnatekstiksi, valitsin silti tuon vanhan testamentin tekstin. Siinä kerrottiin, että Jaakob lähti Beersebasta ja kulki kohti Harrania. Muistatko yhtään, että miksi meidän uskon kantaisä Jaakob lähti tuollaiselle matkalle? Jätti isänsä, äitinsä, rakkaan perheen, veljen sinne, jätti kotikaupungin ja lähti linnuntietä 600 kilometrin vuoristotaipaleelle. Sanottiin, että pelkkä keppi mukanaan. Nosta varovasti kättä, ei tarvitse mitään isompaa. Muistatko yhtään, mistä saattoi olla kyse? Miksi tuollaiselle matkalle Jaakob lähti? Ihan hieno nähdä, pääsen kertomaan teille. Jaakob oli valehdellut ja oikeastaan petturuudella hankkinut isältään esikoisoikeuden. Esikoiselle kuuluvan siunauksen, vaikka Jaakob ei ollut esikoinen. Ehkä muistat veljesparin Jaakob ja Esau. Äidin kanssa oli tehty ovela suunnitelma, oli tehty isän herkkuruokaa. Ja sitten nuoremman veljen Esaun kädet oli peitelty vähän vuohen nahoilla, että oltiin saatu semmoista karvasuutta siihen. Ja sillä tavalla isoveli Esau oli jätetty nuolemaan näppejään. Esikoiselle kuuluvia siunauksia ei ollut kuin yksi kappale. Ja nyt pikkuveli Jaakob oli sen saanut. Ehkä voit muistaa sen kertomuksen, missä Esau oli nälkäisenä myynyt esikoisoikeutensa hernekeittolautasesta. Ja tällä tavalla Jaakob oli keplotellut itselleen epärehellisyydellä vähän kiistattoman etulyöntiaseman. Kun isä aikanaan sitten kuolisi,
niin Jaakobista tulisi tuon perheen pää. Ja hän saisi sitten haltuunsa valtaosan perheen omaisuudesta. Ja isoveli Eesaun täytyisi itse kerätä omaisuutensa omalla työllänsä. Ja sitten mikä ikävintä Eesaun kannalta, niin isän kuolemaan asti Eesau joutuisi työskentelemään kodissansa ja kartuttamaan Jaakobille perintöä. Oli selvää, että Eesau ei nielisi tällaista kohtelua purematta takaisin. Ja niinpä Raamattu kertoo meille vähän ennen tätä tekstiä, että Eesau alkoi vihata veljeään. Hän ehkä ajatteli itsekseen, että pian tulee aika, jolloin suremme isäämme, isä on kuollut, ja silloin minä tapan veljeni. Rebekka äiti ymmärsi tämän vaikean tilanteen, hänellä oli toimittava nopeasti, ja niinpä Jaakob lähetettiin matkaan pelkkä sauva, matkasauva kädessään, ilman mitään omaisuutta, kiireen vilkkaa, Harraniin, sinne äidin kotiseudulle. Siellä olisi sentään joku, joka tuntisi ja ehkä pitäisi Jaakobista huolta. Ehkä se matka oli myöskin jotain muuta, se saattoi olla vähän niin kuin vaimon hakumatka ja monenlaista muuta, mutta kyllä se pakomatka ennen kaikkea oli. Tärkeintä oli se, että nyt Jaakob piti saada äkkiä täältä kotoa pois, ettei isoveli saanut tilaisuutta tappaa kostaakseen. Ja näin Jaakob, joka oli ostanut ja keplotellut veljeltään esikoisoikeuden ja isältään siunauksen, oikeastaan poika, joka oli ikään kuin saanut kaiken, niin joutuikin jättämään kaiken taakseen heti ensitöikseen. Raamattu kertoi senkin meille, että Jaakob oli oikeastaan luonteeltaan se, joka viihtyi vähän siellä äidin helmoissa tai isän jaloissa kotosalla. Ja luonteeltaan tämmöinen niin kuin aika lailla kodin seinien sisällä varttunut poika joutuukin yllättäen jättämään kotinsa isän ja äidin kaiken tutun ja kotoisan taakseen. Ja sinne jää se omaisuuskin ja nyt hän joutuu lähtemään sinne 600 kilsan päähän. Miten oiskaan asiat menneet, jos oltaisiin jääty odottamaan Jumalan aikataulua? Jumala oli nimittäin luvannut tälle äiti Rebekalle, että vanhempi on palveleva nuorempaa. Että Jaakob olisi kyllä saava siunauksen, mutta emme ihmiset oikein olla sellaisia, että me jaksettaisiin jäädä odottamaan Jumalan aikataulua. Ja siksi me ehkä toimimme tällä tavalla, niin kuin tuo Jaakob oli tässä toiminut. Epärehellisyyttäkin käyttäen, niin alamme hätäilemään. Olemme malttamattomia. Emme tiedä, mitä olisi tapahtunut, mutta joskus näyttää siltä, että Jumala toteuttaa omat suunnitelmansa siitä huolimatta, mitä me teemme, tai oikeastaan juuri meidän jopa epärehellisyytemme ja malttamattomuuttemme kautta. Siis meidän kauttamme ja meistä huolimatta Jumala toimii, Jumala vaikuttaa ja Jumala toteuttaa omia suunnitelmiaan. No, minkälaisissa tunnelmissa mahtaa Jaakob matkata ensimmäisiä taipaleita tuolla monen viikon, ehkä monen kuukauden matkalla, ja puhutaan mäkisestä maastosta. Poltteleeko omaa tuntoa se vääryys, mihin hän on äidin suostumuksella ja avustuksella lähtenyt? Kaihertaako ehkä mamman poikaa koti-ikävä? Pelottaako? Mitä vaikeuksia ja vaaroja tuollainen vuoristomatka yksin tuo tullessaan. Ei jostakin matkasauvasta ole mitenkään kovin hyväksi puolustusvälineeksi, jos rosvojoukko hyökkää kimppuun. Vai painaako Jaakobia ehkä epäilys siihen, sitoutuuko Jumala huijaamalla hankittuun siunaukseen? Missä nyt on se kaikki menestys, jota isä oli siunatessa hänelle luvannut? Siellä oli aikaisemmin Raamattu kertoo näin, Jumala suokoon sinulle taivaan kastetta ja maan rehevyyttä, viljaa ja viiniä runsain määrin. Kansat palvelkoot sinua ja kansakunnat kumartakoot sinua. Ole veljesi Herra ja äitisi pojat kumartakoot sinua. Kyllä Jaakob oli inhimillisesti katsoen aika kaukana tällaisista tunnelmista, mitä vain hetkeä aikaisemmin Raamattu lupasi. Oliko Jaakob lopulta saanut aikaa mitään muuta kuin rikkoutuneet välit äitiin ja veljiin?
ja mikä pahinta, rikkoutuneet välit suhteessa Jumalaan. Tämä on itse asiassa ihan mielenkiintoista, tämä tematiikka siunaamisesta ja isän siunaamisesta. Nykyaikana puhutaan paljon siitä, mitä kaikkea pitäisi siunata tai mitä kirkon pitäisi siunata tai kirkon työntekijöiden. Sitoutuuko Jumala siunaamaan kaikkea, mitä me siunaamme? Uskon niin, että ei siunaa. Mutta sitten Raamattu kertoo meille, että Jaakob jäi auringon laskiessa yöksi paikkaan, otti sieltä paikalta päänalusekseen kiven ja kävi makuulle. Sanotaan, että hyvä omatunto on paras päänalunen. Oletko kuullut sen sanana? Uni tulee helposti, kun omalla tunnolla ei ole mitään tunnustamattomia rikoksia, sovittamattomia syntejä, ei ole huonoissa väleissä kenenkään kanssa. Mutta kyllä näyttää siltä, että Jaakobin päänalusessa olisi ollut toivomisen varaa. Se oli kylmä ja kova kivi, paino varmaan ikävästi korvaa ja ehkä se muistutti vaan kaikesta siitä ihanasta, mitä oli taakse kotiin jäänyt. Ethän sinä mene huonolla omalla tunnolla nukkumaan. Muista, että kristityn ei tarvitse koskaan tehdä niin. Meillä on Jumalan sanassa tällainen ihana lupaus. Tämä on ekasta Johanneksen kirjeestä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos me tunnustamme syntimme, Jumala on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa kaikesta. Kyllä tämä on sellainen jae, että voisi melkein opetella ulkoa ja lukea vaikka itsekseen ennen nukkumaan menoa, koska kyllä tähän Jumalan sanaan saa luottaa. Katuvalle annetaan synnit anteeksi aivan kaikki ja saa mennä hyvällä omalla tunnolla nukkumaan. Mutta mitä Jaakob tekee? Katuuko, pyytääkö anteeksi? Ei Raamattu kerro. Ehkä hän jää vain yksin pelkoon ja pimeyteen. Ei uskalla luottaa, ei uskalla mennä kaupunkiin, ei uskalla mennä ihmisten ilmoille. Mutta lopulta Raamattu kertoo, että uni tulee tälle pakomatkalaiselle. Ja millainen uni se onkaan, se on aivan mahtava uni. Yöllä Jaakob näki unessa portaat, jotka ulottuivat maasta taivaaseen ja enkelit kulkivat niitä ylös ja alas. Eikö ole merkillistä? Taivas ei olekaan suljettu petturilta. Ja tämä on meille hieno uutinen. Epäonnistujalle taivas on auki. Maa ja taivaan välillä on tikapuut tai rappuset tai silta. Tie Jumalan yhteyteen on auki. Jopa sille kaikkein surkeimmallekin luuserille. On portaat maasta taivaaseen. Sanotaan, että ihmisen omaan mielikuvitukseen perustuvat tiet taivaaseen, ne seisoo aina vain yhden tukevan pisteen varassa. Me rakennamme ja me voimme tänne maan päälle kyllä rakentaa ties minkälaisia virityksiä. Ja voimme ehkä ajatellakin, että kyllähän ne aika ylös yltää. Mutta jokainen, joka niitä rappusia lähtee kiipeämään, toteaa, että ei tämä riitä. On vielä määrättömän paljon tekemistä. On vielä sitä, mihin ei yllä, mihin ei pysty. Ja niinpä hienoinkin ja kaikkein vaikuttavinkin meidän oman uskonnollisuuden tai hengen rakenne voi vain tavoitella taivasta, mutta tarvitaan jotain, joka seisoo sekä maan että taivaan tukipisteen välissä. Ja vain Jumala voi rakentaa jotakin, joka pysyy sekä maan ja taivaan varassa. No miksi Jumala rakensi portaikon Jaakobin uneen? Siksikö, että Jaakob ja me muut voitais lähteä kapuamaan näitä portaita, noudattamaan ehkä Jumalan lakia, rakastamaan kovasti, tulemaan lapsen kaltaisiksi, tai ehkä jotain mystiikan tietä, palvoen, ylistäen, kiittäen, virittyen johonkin hengelliseen tilaan. Ei ne portaat ole sitä varten. Taivaaseen, joka on Jumalan asuinsia, ei voi nousta mikään epäpuhdas. Ei yksikään petturi, murhaaja, aviorikkoja, petturi, itsekäs, epäjumalan palvelija, saati sitten tuollainen luuseri kuin tuo Jaakob on. Ei yksikään syntinen ihminen. Se portaikko ei ole siis
omaa kiipeämistä varten. Tässä unessa se on ensinnäkin sitä varten, että Jumalan sanansaattajat, enkelit, voi kulkea niitä ylös ja alas. Matkalla toimittamaan Herran antamia tehtäviä, matkalla palaamaan takaisin taivaalliseen Jumalan palvelukseen, sinne Jumalan luokse. Ajattelen niin, että aina siellä, missä kristitty on matkalla, siellä siitä sinun yläpuoleltasi nousee sellaiset tikapuut ylös, joita pitkin sinun enkelisi kulkevat, suojelevat, varjelevat, auttavat sinua. Mutta on niillä tikapuilla portailla vielä toinenkin tehtävä ja ehkä vielä tärkeämpi. Ja sen me nähdään siitä seuraavasta jakeesta. Siinä sanottiin, että sitten Jaakob näki, että Herra seisoi hänen vieressään. Herra seisoi hänen vieressään. Ei Jaakobilla ollut mitään toivoa päästä Jumalan luokse. Ei toivoa ansaita Jumalan siunausta, ei oikeutta, ei edes keplottelemalla. Ei hänellä pitänyt olla. Mutta Jumala tuli alas, Jumala antoi siunauksensa, eikä enää sellaista siunausta, mikä lupaa kaikkea hyvää maanpäällistä menestystä, vaan tämmöisen Abrahamin siunauksen. Se oli sama, joka isä Iisakilla oli ollut. Ja sellaista ei isä Iisakilla ehkä ollut valtuuksia antaakaan. Se on yksi Jumalan tehtävä antaa tämä. Nyt koita kuunnella tuon petturi Jaakobin korvin. Hänen korvin, joka on karkumatkalla kotoa, mitä Herra haluaa hänelle sanoa. Ja koita kuunnella se, miten Jaakob ehkä ajattelee, kun Jumala sanoo hänelle näin. Minä olen Herra, isäsi Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala, tämän maan, jolla sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisellesi. Sinun jälkeläiset tulevat lukuisiksi kuin maan tomu. Sinun sukusi levittäytyy länteen, itään, pohjoiseen, etelään. Sinun jälkeläistesi saama siunaus tulee kaikille maailman kansoille. Minä olen sinun kanssasi, varjelen sinua, minne ikinä menetkin. En hylkää sinua. Jaakob, joka on koko elämänsä ponnistellut saadakseen sen siunauksen, että hän saisi sen esikoisen siunauksen. Hän on käyttänyt toisia hyväksi, hän on valehdellut, hän on vannonut väärin Herran nimessä saadakseen sen siunauksen. Ja kaikesta siitä hän kostuu vain kodittomuuden ja huonon oman tunnon ja jatkuvan epävarmuuden elämässään. Ja tämä on jotenkin hänen koko elämänsä kantava teema ollut tähän asti. Mutta nyt yllättäen Jumala tuleekin hänen luokseen ja antaa hänelle lupauksen maasta ja kansasta. Antaa lupauksen omasta läsnäolosta. Ja antaa lupauksen siitäkin, että tästä sinun suvustasi tulee kerran se vaimon siemen, joka kerran murskaa saatanan vallan. Joka kautta koko maailma tulee siunatuksi, ei vain sinun sukusi. Ja niin Jaakob herää tästä ja toteaa, että Herra on totisesti tässä paikassa. Pelko valtasi hänet, kuinka pelottava pyhä tämä paikka onkaan. Tämä on varmaan Jumalan asuisia ja taivaan portti. Jaakobia ei pelotakaan, ei ne rosvojengit, ei jossain yössä ulvovat kojootit. Ensimmäisenä hänellä on Herran Jumalan pelko. Hän tajuaa, että nyt on Jumala tullut alas ja ottanut karkurin kiinni. Mutta ei rangaistakseen häntä. Ei ole tullut polttamaan Jaakobia poroksi, vaan Jumala on tullut siunatakseen, luvatakseen ja varjellakseen häntä. Ja muista sinäkin tämä, kun Jumala lähestyy sinua sanassa tai sakramentissa, niin kun Jeesus tulee meidän luokse, kun Jumala laskeutuu alas, niin Jumala tulee siunatakseen, lahjoittaakseen, armahtaakseen, aina siihen asti, että hän tulee kirkkaudessa. Ei tuhotakseen. Vielä lopuksi pakko sanoa, että siis Jeesushan soveltaa itseensä nämä samat portaat, tikapuut. Johanneksen evankeliumissa sanotaan, totisesti te saatte nähdä taivaan avoinna ja te näette enkelien kulkevan ylös ja alas siinä, missä ihmisen poika on. Siis taivas on avoinna siellä, missä on ihmisen poika, missä Jeesus Kristus on. Siellä enkelit laulaa ylistystä ja gloriaa, missä Jeesus on. Siellä Jeesus tulee auttamaan.
meitä, joista ei olla itseämme auttamaan. Ja missä Jaakobin tikapuut ovat? Mä sanoin, että ne voi ajatella, että ne ovat sinun jokaisen teidän kohdallanne taivaaseen asti. Siellä enkelit kulkee. Mutta missä tikapuut ihan erityisellä tavalla on tällä hetkellä? Ne on siellä, missä Jeesus on, missä ihmisen poika on. Siellä, missä Jeesus saa puhua sanan kautta. Siellä, missä Jeesuksen sana liittyy veteen ja syntyy pelastava kaste. Siellä, missä Jeesuksen sana liittyy viiniin ja leipään ja syntyy pelastava ehtoollisen lahja syntien anteeksi antamiseksi. Ja sen takia mekin lauletaan ihan pian sitä laulua, jota ne enkelit lauloi siinä jouluyönä. Kunnia Jumalalle korkeuksissa, maassa rauha ihmisille, joita hän rakastaa. Ja loppuu pakollinen Luther-sitaatti. No ei ole pakollinen, mutta silti kerron se, koska se on niin hieno. Luther kirjoittaa näin. Ei sinun tarvitse keksiä mitään uutta ja typerää taivaan porttia. Katso vain uskossa paikkaa, jossa on Jumalan sana ja sakramentit, ja ohjaa askeleesi sinne, missä nämä on käytössä. Siellä kirjoita oven yläpuolelle Jumalan portti. Me noustaan nyt kiittämään, ylistämään Jumalaa. Me teemme sen uskontunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja ihan kaikki sen elämään. Rukoillaan yhteisten asioiden puolesta. Rakas taivaan Isä, kiitos, että saamme olla sinun lapsiasi, eikä tarvitse pinnistellä ja ponnistella olevamme lasten kaltaisia tai jotenkin erinomaisesti suoriutuvia. Ja silti sinä kuulet meitä, kuulet rukouksemme, pyyntömme ja avun pyyntömme. Herra, me rukoilemme niiden puolesta, jotka ovat sairaita, jotka ovat huolissaan läheisen sairauden puolesta. Ole Herra lähettämässä apusi, anna lääkkeitä, anna lääkäreiden hoitaa työnsä hyvin ja hoitohenkilökunnan. Ja kiitos Jeesus siitä, että joskus ihan ihmeelliselläkin tavalla voit auttaa heitä, jotka ovat suuressa hädässä ja sairaita. Sinä Herra olet elämä ja kuolema Herra, anna päiviämme määräin. Ole siunaamassa niitä, jotka ovat lähellä kuolemaa, lohduta niitä, jotka ovat huolissaan läheisen poismenon takia tai lähestyvän poismenon johdosta. Anna voimaa läheisille, anna siunauksesi heille. Ole siunaamassa sitä isoäitiä ja hänen lapsen lapsia, joiden puolesta on pyydetty rukousta. Me rukoilemme Herra kotiemme puolesta, anna koteihimme rakkautta, opeta, anna anteeksi antavaa mieltä, ole siunaamassa rakkaitamme, sukulaisia ja ystäviämme. Siunaa Herra sinä heitä, kiitos, että tiedät sen, mitä heidän kunkin koteihin tarvitaan. Sinun hyvin käsisissä on hyvä jättää heidät. Kiitos Jeesus siitä, että sinun luonasi on taivaan koti. Ole Herra siunaamassa lapsia. Me rukoilemme sen lapsen puolesta, joka puolesta on pyydetty esirukousta. Niiden nuorten puolesta, jotka kärsivät sodan tai kärsimyksen seurauksena sodan keskellä. Ole siunaamassa ja valmistamassa turvallinen pakotie niille perheille, lapsille, jotka haluavat sodan jaloista pois. Ole Herra
rakentamassa rauhaa, siunaa niiden työtä, jotka sitä koettavat edesauttaa. Ole Herra herättämässä niiden omatuntoja, jotka lietsovat sotaa tai tahtovat sen kärsimyksen ja sodan jatkua. Ole lohduta heitä, jotka ovat menettäneet rintamalla läheisensä. Anna niiden, joiden täytyy menehtyä, kuolla uskossa sinuun. Ole siunaamassa lapsia. Rukoilemme Lappeenrannan kristillisen koulun ja päiväkodin puolesta. Siunaa lapsia leikeissä ja kotona, matkoilla, kerhoissa ja kaikilla koulumatkoilla. Johdata lapsia ja lähetä pyhät, hyvät enkelisi heille turvaksi. Me kiitämme sinua siitä, että meillä on paikka, jossa saamme Jeesus olla lähellä sinua. Sinä Jeesus hoidat meitä. Me rukoilemme kirkkosi puolesta. Erityisesti tuomme sinun eteesi Luukkaan pysäkin toiminnan, Joonan seurakunnan toiminnan. Rukoilemme, että työsi niin täällä koti-Suomessa kuin lähetyskentilläkin etenisi. Ole siunaamassa, Herra, lähetti perheitä. Anna voimaa, anna johdata eteenpäin ja silloin kun tuntuu, että suunta on hukassa, niin johdata sinä, Herra, hyviä askeleita eteenpäin suunnitelmiesi mukaan. Ole siunaamassa omaisuuskansasi Israelia. Me kiitämme, Herra, omasta maastamme. Kiitos syksystä, kauniista ruskan väreistä ja siitä hyvästä, mitä tässä maassa meille annat. Ole siunaamassa maamme päättäjiä. Rukoilemme, Herra, niiden ihmisten puolesta, joiden elämässä asiat eivät ole kovin hyvin. Anna kaikkien saada iloita rauhasta. Anna apusi niille, joilla ei ole ruokaa, kotia tai vaatteita. Avaa, Herra, silmämme näkemään ne lähimmäiset, joita me voisimme auttaa. Anna meille mieli, joka antaa omastaan ja antaa niin, että toiselle on helpompi elää ja olla. Auta, Herra, meitä elämään ja olemaan evankeliumina tässä maailmassa, niin teoin kuin sanoin. Me rukoilemme vielä niiden läheisten puolesta, joiden puolesta on pyydetty esirukousta. Vainottujen seurakuntien puolesta, Armonkallion puolesta, veljen ja isoäidin puolesta, joiden puolesta on pyydetty rukousta. Kiitos taivaan Isä, että sinä olet meidän kanssamme joka päivä. Näin me rukoilemme Jeesus Kristus sinun nimessäsi. Amen, amen. Nyt mä en ole ihan varma, että mikäs meidän kolehtikohde oli. Viime yönä kerättiin Armonkallion työlle, mutta että kun kotimaantyön johtajana olet paikalla, niin voisit myös jonkun toisen kotimaantyön kohteen ehdottaa ihan nyt, koska... Joo, mielelläni. Joo. Meillä halutaan totta kai tehdä työtä kaikkialla Suomessa, mutta yksi semmoinen erityinen sydämelläni oleva kohderyhmä on lapsi- ja perhetyö. Meillä tänä syksynä on ihan erityinen teemakeräys lapsi- ja perhetyölle. Halutaan siis siihen, että meillä on tuleviakin Armon kalliolaisia, meillä on semmoisia, joille pitää pyhäkoulua tai Hietoirannassa lastenleiriä tai Karkussa rippikoulua. Ja sen takia on tärkeää, että jotta työtä lasten ja nuorten parissa voidaan tehdä myös ja on tuleviakin kristittyjä, niin lapsi- ja perhetyön perustan tulee olla kunnossa. Ja sen takia seuraavan laulun aikana kannetaan kolehti lapsia perhetyölle. Jumala, meidän lahjamme siunatkoon. Ja lauletaan siis Sionin kannalla kaksi kirjasta siitä vaalean sinisestä 514. Hyvä taitaa
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä, pyhä, pyhä. Taivaallinen Isä, kaiken luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet puolestamme tehnyt. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman. Hän tuli ihmiseksi, oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa ja suostui kärsimykseen ja kuolemaan lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi. Ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Armollinen Isä, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi, ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Lähetä pyhä henkesi niin, että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamisesta, ja otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme, kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassasi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Rukoilemme yhdessä Herramme opettamin Isä meidän rukouksen sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia ihan kaikkisesti. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. God.
Ehtoolliselle saavutaan tästä keskikäytävää pitkin ja siinä mahtuu olemaan aina muutama kerrallaan tuossa altarikaiteella. Halutessasi saat ehtoollisviinin alkoholittomana. Autuaita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle. Tulkaa, sillä kaikki on jo valmiina. Kristuksen ruumis.
Kuten Jumalan rakkaus ja pyhä puhtauden. Tämä on Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun puolestasi annettu. Tämä on Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun puolestasi annettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun puolestasi vuodatettu. Amen. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, annettu ja vuodatettu syntiemme anteeksi antamiseksi. Kätkeköön meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme, koko olemuksemme ihan kaikkiseen elämään. Jeesus Kristus, hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parannetut. Lähde Herrasi rauhaan.
kiittää, rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, kiitos ehtoollisen lahjasta. Anna Kristuksen asua meissä, meidän sydämissämme niin, että heijastamme hänen valoaan maailman pimeyteen. Tätä me rukoilemme. Pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Amen, amen. Kiitäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos, halleluja, halleluja, halleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Tähän vielä hetkeksi, jos tuntuu vielä siltä, että haluat jutella hetken tai jotain kysellä kuulumisia Slöyn toiminnasta tai muuta, niin on sitä varten tässä. Eikä tästä muutenkaan mikään kiire ole pois, mutta kun lähdet tästä uutta arkea kohti, niin lähde rauhassa, palvele Herraasi ja lähimmäistäsi Pyhän Hengen voimassa iloiten.